Alle. Kun mun isä on poliisi. Onko sun isä poliisi? On. Mitä se tekee? No on poliisi. Mitä se tekee työkseen? On poliisi työkseen. Entä miten se niitä kasveja oikein kastelee? Häh? Miten se niitä Kielko se mukaan kastelis? Häh? Miten se niitä kasveja kastelee? Ai häh? Ai hä? Saatana, elää siellä nauran vitun paskaja. Hyvinkin minä sun tytökö? Täällä on se sisko sen joukko. Joo, hei, täällä on se jonkun sisko. Niin, vitu homo. Niin, satana, Jottai, mitkä teidän nimet olikaan? Joonas Lassuri. Samuli Joonas Lasturi! Elä naura, Urpo! Anna minulle, niin mä annan niille kurssiin. Ei kuolla, mä huonille nyt häntä. Oota, mä huon täällä, jotain Joonas Lasturia ja kaikki. Niin, nyt mä huonin. Nyt. Nyt. Vitun paskat saatana homot. Vitun lesbot paskat homot. Vitun paskat oppiot. Meet! Senkin paskat oppiot. Vitun paska oppiot. Se kuulostat ihan naiselta. Häh? Se kuulostat ihan naiselta. En muuten kuulosta. No kyllä kuulostat. No niin mä oonkin tyttö. Käsit. No niin, ja... Hei, otatko poskea? Onko Häh? poskea? Hei! No. Onko sulla näitä asiaa?